Se, miten opettaja organisoi opetustapahtuman, vaikuttaa merkittävästi opiskeluilmapiiriin, opiskelijoiden tiedon prosessointiin ja sitä kautta myös oppimistuloksiin. Opetusmenetelmien valinta on yksi asia, joka opettajan täytyy miettiä, kun hän suunnittelee laadukasta opetusta. Olipa kyseessä millainen opetus- tai oppimistilanne tahansa, kannattaa useimmiten hyödyntää useita opetusmenetelmiä tapahtuman aikana. Hyvin suunnitellussa opetustilanteessa on myös joustonvaraa, jolloin menetelmiä voi valita tilanteen mukaan. Luento on esittävä opetusta. Se soveltuu parhaiten tiedottamiseen, alustukseen tai vaikkapa muutaman pääkohdan avaamiseen tai tiivistämiseen. Luento on opettajan kontrolloima opetustapahtuma, jonka rakenteeseen, ajankäyttöön ja tehokeinoihin on syytä kiinnittää huomiota. Sosiaalinen roolijako, niin se oikeastaan on syy, miksi se tekee luennoista niin aika tehottoman tavan oppia. Ja syy tähän on se, että, että jos vaan pelkästään luennoja on siinä aktiivisessa roolissa ja te opiskelijat olette sitten hyvin passiivisessa roolissa. Mutta kuitenkin niin tuota, luentoa ei kannata laittaa niin, niin, ä, romukoppaan, koska niin, niin, ä, luento on mainio keino niin tarjota esimerkiksi tosi isolle porukalle vaikkapa ä, tämmöisen asiantuntijan ajankohtaisen näkökulma-aiheeseen. Miksi niin monet luennot sitten ovat tylsiä? Että miksei siellä luennolla voi tehdä muuta kuin luennoida? hyvä kysymys. Luonnollahan saa osallistua. Tosin täällä meidän suomalaisessa niin tuota puhekulttuurissa niin tuntuu siltä, että, että tuota luennoja hirveän harvoin keskeytetään, vaikka luennoja olisikin antanut siihen luvan. Mutta se, että, että, kyllä luentokin voi olla tosi monipuolinen niin opetustilanne. Jos ja kun siinä siirrytään, niin joustavasti Yhdestä opetusmenetelmästä taas sitten toiseen opetusmenetelmään. Ja jos sitä luentoa niin ryhmitetään niin erilaisilla ää, aktivoivilla menetelmillä. Luennon videointi voi olla hyödyllistä, jolloin opiskelijat voivat halutessaan palata käsiteltyihin asioihin. Tällöin heillä on aikaa rauhassa jäsentää tietoa, mikä edistää syvällistä oppimista. Videoitua luentoja voi editointivaiheessa halutessaan havainnollista grafiikalla ja muulla kuva- tai äänimateriaalilla. Verkkoluentoa taas voidaan välittää tarpeen mukaan laajallekin tai rajatulle joukolle. Luennolle voi osallistua videoneuvottelun välityksellä tai esimerkiksi seuraamalla kuvavirtaa jonkin internetin palvelun kautta. Keskeisenä lähtökohtana oppimistilanteeseen on opettajan tarjoamat virikkeet, joihin opiskelijoiden on jollain tavalla reagoitava. Virikkeitä voivat olla ajankohtaiset uutiset, väitteet, alustus, yksittäiset tapaukset eli keissit tai kokemukset. No niin, ja sittenhän mennään seuraavaksi tähän ennakkotehtävään. Kuinka moni teistä on muistanut tehdä tämän tehtävän? No niin, hyvä, joo. Ja tuota, se ennakkotehtävähän oli seuraavanlainen, eli te olette katsoneet niin asiantuntijaluennostani tallenteen. Ja te olette sitten valmistellut ainakin sen yhden kysymyksen, joka liittyy niin opiskelijoiden aktivoimiseen. Ja se kysymys piti olla sitten sellainen, että se herättää niin, niin halun keskustella. No entä jos keskustelua ei synny? Kukaan ei vastaa tai asia ei näytä opiskelijoilta paljon kiinnostavaa. Opettajan vastuulla on valmistella virikemateriaalia, luoda keskustelulle avoin ilmapiiri sekä tarjota oppimismenetelmä, joka madaltaa osallistumisen kynnystä. Opiskelijoiden aktiivisuus on sidoksissa käytettyihin työtapoihin. Keskustelevalla opetuksella otetaan opiskelijat mukaan aiheen käsittelyyn. Miten keskustelu voisi aloittaa? Riippuen ryhmästä kannattaa miettiä, mikä toimisi parhaiten. Suora kysymys, väite, pohdinta itsenäisesti, parikeskustelu. Ja nyt sitten seuraavaksi niin te keskustelette kaksi minuuttia parin kanssa niin siitä, että mikä on paras tapa niin käynnistää opetuskeskustelu. Ja mä laitan teille tämän kellon niin käyntiin. No niin, kaksi minuuttia on nyt kulunut. Heikki, minkälaisia ajatuksia teillä syntyi tämän pari aikana? Joo, me ajateltiin, että tämmöinen pari porina on tosi semmoinen mukava, turvallinen tapa saada niitä ujojakin oppilaita mukaan keskustelu. Erilaiset visailut, äänestykset tai vaikkapa tietokilpailut aktivoivat opetusta. Ne keventävät ja piristävät opiskelun ilmapiiriä sekä saattavat muodostaa leikillisen panoksen oppimistilanteelle. Niillä voi esimerkiksi rytmittää opetustilannetta, selvittää lähtötasoa ja koota yhteen käsiteltyjä asioita. Tekemällä oppiminen on yksi tehokkaimpia tapoja oppia. Kun oppijoiden oma toiminta on oppimistilanteen fokuksessa, opettajan tehtävä on ohjata ja tukea oppijaa sekä auttaa oivaltamaan uusia asioita. Taitojen opettamisessa keskeistä on itse tekeminen. Opettaja voi näyttää esimerkkejä ja eritellä toiminnan vaiheita. Ensisijaisen tärkeää on, että opiskelijalla on mahdollisuus itse tehdä, kokeilla ja onnistua. Learning Cafe -oppimiskahvila on esimerkki varsin käyttökelpoisesta ryhmäkeskusteluformaatista. Se soveltuu mainiosti vaikkapa palautteen keruuseen tai aiempien kokemuksen kertomiseen leppoisassa ilmapiirissä. Learning kafeessa opiskelijat istuvat pöydissä ja pöytäliinana on esimerkiksi flappipaperi, johon he kirjaavat ajatuksiaan oppimistehtävään liittyen. Opiskelijat vaihtavat pöytää opettajan antaman ohjeen mukaan. Lopuksi pöytäliinolle kirjoitetut muistiinpanot käsitellään yhdessä. Yhteistoiminnallisessa palapelissä opiskelijat on jaettu aluksi kotiryhmiin. Sen jälkeen muodostetaan uudet ryhmät, asiantuntijaryhmät, joiden kunkin tehtävänä on syventyä eri aiheeseen tarkemmin. Kotiryhmän jäsenet jakautuvat tasaisesti eri asiantuntijaryhmiin. Ja lopuksi palataan kotiryhmiin opettamaan asiantuntijaryhmän perehtymisen ja mietinnän tulokset. Yhteistoiminnallinen palapeli soveltuu sisällön ja ajan strukturointiin opetuksessa. Keskeistä menetelmän käytössä on opiskelijoiden ohjeistaminen ja selkeät oppimistavoitteet. Oppijoiden tulee yhdessä perehtyä aiheeseen ja valmistautua selittämään aiheesta myös muille. Vastuu asian käsittelystä jakautuu niin yksilöille kuin pienryhmillekin. Opettajan tehtävänä on esittää opetustuokion aihe, organisoida ryhmät ja tarvittaessa ohjata pienryhmiä. Ongelmalähtöisen oppimisen PBL-tehtävän tulee olla niin vaativa, että kukaan ryhmän jäsenistä ei pysty ratkaisemaan sitä yksin. Ryhmän on ponnisteltava ratkaisun tekemistä varten yhdessä. Voidaan sanoa, että kaikki opetusmenetelmät tähtävät omalla tavallaan ongelmanratkaisuun. Koko koulu tai koulutusohjelma voidaan toteuttaa ongelmalähtöisen oppimisen periaatteiden mukaisesti. Aitojen merkityksellisten haasteiden ja ongelmien ratkaisu. Niistä oppiminen on kaiken opetuksen tavoite. Asioiden selvittäminen ja ongelmanratkaisu ovat ihmiselle luonteenomaisia toimintoja. Esimerkiksi haastattelutehtävä tai jonkin tapahtuman perusteellinen dokumentointi vaativat asiaan perehtymistä ja sen ymmärtämistä. Nyt te pääsette sitten tutkimustehtävän niiden kimppuun. Tehtävänä on löytää ja sitten kuvata jokin oppimista edistävä asia niin tästä rakennuksesta. Te teette tehtävän pareittain ja aikaa tämän tehtävän tekemiseen on 30 minuuttia. Puolen tunnin päästä niin me puraamme sitten yhdessä nämä tulokset. Omien havaintojen tekeminen, niiden tutkiskelu tai jonkun toisen näkökulmaa perehtyminen rikastuttavat oppimisprosessia. Opetusmenetelmiä on lukematon määrä, ja niitä saa muokata. Menetelmien variaatioita saattaa löytyä useilla eri nimillä, ja uusia menetelmiä kannattaa aina kokeilla.